daddy's son, ay, ay. Do your dance, ay, go crazy, ay. Get free, yeah, let's go. Lego, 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 Lego. Hey, hey, hey. Okay, yeah. We knuckin' and buckin' and ready to fight. I got my cousin, he with me, and got Lizzie on the right. And I'm a Detroit baby, and I don't know nothing else besides. No niin, ladies and gentlemen, nyt ruvetaan katsomaan kadet luokkaa sitten, että pystyykö numero 77 Joona Ylikiikka nousemaan sitten voittajan joukkoon. Atte Holappaha koulutteli tätä porukkaa ensimmäisessä lähdössä. Nyt katsotaan, pystyykö Ylikiikka nostamaan itsensä kärkeen. Sitkonen siinä toisena. Holappa kolmanteen ruutuun ja siitä lähdetään. Kaikki on valmista. Sinkkonen myöhästyy vähän lähdössä ja Holappa lähtee jälleen kakkospaikalle tässä ensimmäisessä mutkissa. Ja nyt sitten katsotaan sieltä, että kuka sieltä tulee sitten ensimmäisenä. Ylikiikka menee, se Holappa on toinen. Oskari Sokka kolmanteen. Kolmantena, kun tulee ensimmäisiä mutkia ulos. No niin, Atte Holappa yrittää siinä Ylikiikan ohi jo jälleen niin kuin ensimmäisessä kerrassa, mutta Ylikiikka ei luovuta. Ylikiikka ei luovuta. Tällä hetkellä haluaa nyt näyttää, että hän pystyy voittamaan näitä eriä. Ja kaverukset vetävät rinta rinnan tuolla noin ja mennään sillan alle. Holappa kärkeen, Ylikiikka toiseksi tällä hetkellä. Ja nyt katsotaan, miten tuo kissahiirileikki sitten päättyy. Siihen on Oskari Sokkakin jo ilmoittautunut tähän leikkiin mukaan. Ja nyt katsotaan, siellä on Gomani, Ritamäkikin siinä takana ja Ylikiikka tulee kuin tuleekin edelleen. Katsokaa, laittaa kypärää sinne pieneksi. Holappa laittaa luuku kiinni. Miettii, että otetaan tästä toinen erävoitto ja sitten paalupaikka tuohon finaaliin. Ja näin siellä Atte Holappaa tällä hetkellä edelleen kärjessä. Mutta Joona Ritamäki siellä neljä pamauttaa siihen kilpailun nopeamman kierrosajan, mutta Ylikiikka roikkuu ja repii Atte Holapan etumatkaa pikkuhiljaa koko ajan kiinni. Ja Ylikiikka on nyt haluaa uran ensimmäistä
erävoittoa niin itselle väkisin tässä näin. Ja se tekisi hänelle totta kai hyvää tuohon finaalia ajatellen. Mikäli ylikiikka pamattaa tuosta noin holapan ohi, niin se on sellainen juttu, että ylikiikka lähtisi itse asiassa paalupaikalta finaaliin, koska hän oli aikaajassa nopeampi. Ja tässä sitten toisessa erässä, jos ottaisi voiton myös, niin näin nopeasti laskettuna. No, se sinne on vielä pitkä matka. Kaksi kierrosta on matkaa maaliin ja Atte Holappa katsoo, että jälleenkö tästä tulee sitten sadekelillä vähän niin sanotusti mainetta ja mammona. No niin, näin se vaan muuttuu ylikiikalla viimeisellä kierroksella. Pahoja ongelmia, se näyttää teknisiltä ongelmilta, joutuu jättämään pelin kesken tuonne sillan alle tällä hetkellä ja pieniä vaaran paikka myös, siellä kaikki pääsee onneksi sieltä ulos ja ylikiikan hyvä viikonloppu saa kyllä mustan lopun tähän näin. Atte Holappa tulee, sieltä voittaa jälleen tämänkin erän näin. Kovan tulee toiseksi, Ritamäki kolmas, Sokka neljäs, Sinkkonen viides ja Miro Sippala kuudes, mutta täytyy sanoa ylikiikalle sitten, että on se harmi, sinnekö se auto jää? Vai tuleeko ylikiikka, täältä hän matelee maaliin, mikä siinä on? Näin tuli maali, ylikiikka tuli sieltä maaliin ja repii sitä autoa. Voi, onko siellä kaasuvaijeri tai jotain katki, kun auto mateli sieltä, mutta ei mennyt nyt niitä ylikiikajoukkueella niin kuin piti, mutta miehessä on potentiaalia vauhtia, sen me tiedämme. No Atte Holappa oli sitten tämän päivän sankari tässä sitten kahdessa alkuerässä. Nyt katsotaan, pystyykö hän nuori mies tekemään tuon uudestaan, kun lähdetään sitten finaaleihin. Ja kun katsoo taivaalle, niin tuuli käy ja aurinkokin vähän alkaa paistaa. Tarkoittaa sitä, että kohta jälleen on sitten stressin paikka, koska tilanne on se, että mitäs tehdään noiden saderenkaiden suhteen. Masteriluokka on jo tällä hetkellä siellä valmiina. Numero 77kin on saanut siihen jo saderenkaat alle.